Tervetuloa taas uuden Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 12. päivä ja vuorossa on meidän 12. haaste. Takanamme näkyy Noitan talo. Että otetaan suunta sinne päin. Joo, tuossa kyltissä lukee 12, eli me ollaan oikeassa paikassa. Tänään siis poltetaan Noitan talo. Te ehkä kysytte, että miksi te poltatte sen? No, miksi ei? Noitat ovat ärsyttäviä. Nyt se asia on sitten toivottavasti selkeä ja jatketaan. Aarekirstosta saadaan tulukset ja hoitetaan homma kuntoon. Joo, että me poltetaan Noitan talo, koska noitathan ovat ärsyttäviä. Ne voivat heittää ja heittävätkin pelaajia kohti räjähtäviä taikajuomia. Mietin nyt huolellisesti, että jos sua kohti lentää räjähtäviä taikajuomia, että onko se kivaa? Niin, mäkin luulin, että ei. Joo, että tuo asia on nyt selvä. Että katsotaan, miten Noitan talo roihuaa. Ei, no voi vitsi, tonne meni meidän juhannussika. No, se ei ollut tarkoitus. Hän itse meni sinne. Vapaaehtoisesti. Joo. Että Noidan talo paloi maan tasalle. Ja nyt ollaan virallisesti juhannuskalenterin puolessa välissä. Katsotaan, mitä saadaan aarrekirstosta palkinnoksi. Arvoisat katsojat, tämä on hämyttävä roihusauva. Jos te kysytte, että mikä se semmonen hämyttävä roihusauva on, niin ehkä joku, joka on Hämylinnasta kotoisin, osaa teille varmasti sanoa, mikä se semmoinen hämyttävä roihusauva on. Että joo, kaikki vaan Hämylinnaan. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa juhannuksen ototusta ja näkemiin.